Kerkkänen. Kerkkänen lähestyy määrätyä. Oi, oi! Nyt on aikamoista karkkia lauantai-päivän iltaan. Saton johdolla kaksikko kysyy maalin edustalla, Karkki vai Kepponen, ja tämä kaksikko päättää valita Kepposen. Kohe Sato ensimmäisessä mestisottelussaan ensimmäinen maali. Kerkkäseltä väkevä nousu maalille, ja mikä tarjoilu takatolpalle. Tässä näin Joel Kerkkänen, ja Sato naulaa suoraan syötöstä.